tuntemattomuudesta parantaen yli metrin ennätystään. Ja sitä pidettiin jollain tavalla onnenkantamoisena, kun viime vuonna ei oikein muita pitkiä hyppyjä tullut, mutta nythän niitä näyttää rupeavan tulemaan ja aikuisten EM-hopea. Hieno saavutus. Komea kerta kaikkiaan tuo kilpailu oli, kun päästään seuraavaan suomalaislajiin, ja se on miesten pitkä viesti ja toinen välierä. Ja Suomen juoksijat tänään kuvissa näkyvä Petteri Monni, joka tietysti 400 metrin aiturina täällä esiintyi. Ville Wendelin juoksee toisen osuuden, erinomainen juoksu 400 metrillä, mutta ratarikko johti sitten hylkäykseen ja näin Ville Wendelinin aika ei täällä voimaan jäänyt. Oskari Mörrö, Suomi juoksee kolmannen osuuden, niin ikään 400 aituri, ja Jani Koskela tuo Suomen ankkuriosuuden tällä 400 metrin pitkällä viestimatkalla. Mitäs Suomen odotukset oikeastaan mielestäsi, mikä tällä matkalla ovat? No kyllä se on hyvä suoritus lähinnä, että tässä on vähän sama tilanne kuin naisten pikaviestissä, että superyllätys on tietysti, jos tästä jatkopaikka jollain tavalla Suomella urkenisi, mutta tässä saa kaverit kovan kansainvälisen juoksun ja Suomessa ei ole kuitenkaan ollut kilpailukykyistä 4x4 joukkuetta nyt jo muutamaan vuoteen, ja tämä kokoonpano on nyt hyvä kokoonpano, ja vaikka siinä on pari 400 aituria lainassa, mutta niin se aina on jokaisella hyvällä joukkueella on näitä nelosen aitureita, jotka on myöskin nopeita sileällä, ja Wendelinin Ville kyllä pisti valot palaamaan siihen tunneliin, jossa suomalainen miesten 400 metrin juoksu nyt jonkun aikaa on ollut että loistava homma, ja toivotaan nyt, että kaverit tässä viestissä onnistuu. Se on kyllä ilo, että pitkässä viestissä tosiaan joukkueen mukana on, ja Suomen ennätyshän on itse asiassa 40 vuoden takaa. Ja tähän tietysti meillä on vielä olemassa Välimäen Matti oivana lisänä, kun tervehtyy, niin on hallinnut kuitenkin markkinoita Suomen miesten 400 metrin juoksussa viime vuodet, ja Wendelinin Ville on nyt kasvanut siihen matkaan, että kyllä meillä mahdollisuuksia on tehdä tähän kova joukkue. Töitä se vaatii. Ja muut maat mukana: Espanja, Hollanti, Unkari, Belgia, Ukraina, Tsekki. Maslak, 400 metrin mestari, on mukana, mutta hopeamitalisti Dig Nagy ei juokse Unkarin joukkueessa. Unkari luottaa siihen, että ilman häntä mennään finaaliin, ja varmasti finaalissa sitten esiintyy. Samoin kuin Belgialla varmasti sitten, että minkälainen on Jonathan Porlin ratkaisu, että juokseeko näissä kisoissa vaan kakkosen vai tuleeko sitten nelosen viestiä vielä mukaan, kun tän illan kakkosen finaali on juostu. Mutta älkää hätälkö, ei belgialaista kilpailua ilman yhtä Borlin sisaruskatraasta, nimittäin Kevin Borle juoksee kyllä Euroopan mestari. Kyllä Belgian ankkuriosuuden. Ja Belgia lähtee radalta 6, Ukraina rata 7, Tsekki rata 8, Unkari rata 5, Hollanti rata 4, Espanja rata 3 ja Suomi rata 2. Monni, Wendelin, Mörö, Koskela siis tuo Suomen joukkue tässä pitkässä viestissä. Aika pitkään odotettiin siinä ennen kuin lähtölaukaus kajahtaa, ja näin toinen 4x400 metrin välierä viesti lähtee liikkeelle. Ja hyvän näköisesti sieltä aloittaa tosiaan Petteri Monni Suomen ensimmäisen osuuden viestin viejänä. Erittäin vahva aloitus on myös Tsekillä, kun siellä Daniel Nemeček tällä hetkellä vie tätä viestiä eteenpäin. Nemeček näyttää pitävän tässä vaiheessa ainakin Tsekin kärjessä, kun lähestytään sitten ensimmäistä vaihtoa. Mielenkiintoista nähdä, millä tavalla Ville Wendelin sitten innostuu tässä pitkässä viestissä omalla osuudella urheilemaan, kun näin tulee sieltä Tsekki kärjessä. Toki täytyy muistaa, että tämä tasoitus vähän todellakin hämää näitä sijoituksia. Ei siitä mihinkään pääse, että Nemečekin aloitus on vahva, ja niin tulee hyvin myös. Kyllä Hollanti ja Jori Moerman tässä vaiheessa vie itse asiassa Hollannin viestiä vie kärjessä. Miltäs näytti tuo ensimmäinen 400 metriä Suomella? 47,6 Petterille, se on kelpo juoksu. Näin on tasoitus sitten ohi, ja sieltä hiljalleen juoksijat tulevat tuohon yhteen nippuun, niin kuin tässä näkyy. Ja Suomen viestiä vie Ville Wendelin. Loistava 400 metrin henkilökohtainen kilpailu. Oma ennätys olisi paukkunut komeasti uusiin uskoin, mutta niin vain ratarikko sitten tuli ja vei tuon haaveen. Tsekki ja Pavel Maslak on ottanut kärkipaikan. 400 Euroopan mestari täältä vie joukkua. Perässä seuraa Bram Peters Hollanti, ja sitten totta kai aina vaarallinen ja kova Belgia Anton Gillet tällä hetkellä kolmantena. Kärjessä siis Tsekki, tämän jälkeen Hollanti, ja todella hyvän näköisesti tulee Ville Wendelin ja tuo Suomen viestiä erinomaisesti näin ja lähettää matkaan siitä, ja Wendelin kaatuu, mutta saa annettua onneksi kapulan siinä Oskari Mörölle, joka vie Suomen kolmatta viestiosuutta. Wendelin juoksu näytti erinomaisen hyvältä, kun näin mennään sitten kolmatta osuutta. Oskari Mörö
joka siis tunnetaan 400 metrin aiturina paremmin. Tällä hetkellä Suomen viestiä vie, kun samalla myös sieltä David Desta nostaa Espanjan osakkeita ja on se nousemassa siihen kolmanneksi tässä vaiheessa, niin vain Tsekki ja Josef Brodok vie viestiä kärjessä. Sen jälkeen Dennis Billekom Hollanti toisena ja kolmannesta sijasta käydään todella kovaa taistelua, kun ankkuriosuus hetken kuluttua lähtee. 4x400 metriä toinen välierä siis kysymyksessä ja Tsekin veto, Josef Brodokin veto on vahva ja niin vain on, että siinä joutuu Hollannin Billekom hyytymään. Belgia on tulossa vaihtoon kolmantena, Tsekki, Hollanti, Belgia, Ukraina, Espanja ja sitten Suomi. Ja Suomen onkkarina lähtee liikkeelle Jani Koskela. Viimeinen osuus näin käynnissä, 400 metriä enää tätä matkaa jäljellä. Tsekki vetää vahvasti kilpailun kärjessä ja Suomen viestiä vie Jani Koskela. Tsekin ankkuriosuutena Jakub Holusha. Kova on tämä Tsekin 4x400 metrin viestijoukkue kerta kaikkiaan. Sitten tosiaan Hollanti, siinä toisena Belgia ja kolmantena, kuten tästä kuvista näkyy, on Ukraina. Kyllä tullaan käymään hirmu kova ja hieno loppukiritaistelu siitä, mitkä kolme maata nähdään ensimmäisenä ja suoraan tästä viestistä jo loppukilpailussa. Tällä hetkellä kärjessä on juuri Tsekki ja Tsekin viestiä vie Jakub Holusha. Sen jälkeen tulee Hollanti, Hollannin ankkurina tällä hetkellä El Raufivi. Ja sitten Belgia ja sitten alkaa valtava Kevin Borleen kiri. Riittääkö sitten Holushaa vastaan? Kyllä riittää, nämä kaksi menevät jo Belgia. Ja Borlee vetää ykkösenä maaliin sitten Tsekki ja Ukraina puristaa Hollannin jälkeen kolmanneksi. Ukrainan ankkurina Volodymyr Burakov. Ja niinpä ne maat sitten ovat tässä. Holusha eli Tsekki on toinen, Kevin Borlee ankkuroi Belgian ykköseksi tässä ja Volodymyr Burakov nousee kun nouseekin Hollannin ja Youssef El Rafivin ohi ja Suomi tulee myös komeasti tämän matkan päätökseen. Jani Koskela saattaa Suomen viestin näin maaliin. On tästä hyvin epävirallisia yksityisaikoja Suomen juoksijoille. Petteri Monni siis telineistä 47.6. Sen jälkeen seuraavat osuudet on tietysti lentäviä, jotka ehkä telineistä lähdettyihin juoksuihin on tuommoisia 80 nopeampia. Ville Wendelin 46.6, Oskari Mörö 48.2 ja Jani Koskela 47.7. Nämä siis tästä katsomosta käsin otettuna. Koskela juoksee hyvin myös tuon viimeisen osuuden. Ja Suomen sijoitus, no katsotaan se rauhassa vielä tässä. Belgia kuitenkin ja tämä loppukiritaistelu. Kevin Borleen viimeinen rutistus ja tämä kiri ei tule kenellekään yllätyksenä. Ja se nostaa Belgian voittajaksi tässä toisessa välierässä. Tsekki on toinen, Ukraina kolmas ja niin vain ei siinä sitten Hollannin ankkurin Josef El Ralfiuin kirikyky oikein riitä ja Suomi on tässä kuudessa ajalla 30-26. Mietipä Niki sitä, että vuonna 1994, kun täällä oli viimeksi Euroopan mestaruuskisoissa oltu, Suomen pitkän viestin joukkue oli silloin 7. finaalissa, taisteli loppusuoralle asti viimeisellä osuudella mitalista, häviten sen 1,5 sekuntia sitten Venäjälle. Aika oli silloin 3:04.55, jolla olisi täällä nämä molemmat erät voitettu. Silloin joukkue oli herrat Pinomäki, Ylituomi, Louramo ja Pihlavisto. Että kyllä meillä tässä 400 juoksussa on Pihlavisto Vesku silloin nelosen aiturina mukana joukkueessa ja silloin muistan kyllä, se oli sykähdyttävä hetki, oltiin pitkään kiinni jopa mitalissa. Patachnikovaa naisten seiväshyppy paikalla ja ylittää komeasti tämän korkeuden. Patachnikovaa näin 4.50 ensimmäisellä Tsekki tästä korkeudesta yli. Ja kyllä siellä 4.50 ylittäjissä tunkua on myös tulosluettelossa. Ja niinpä Spielberg, Burt, Savchenko, Patachnikova, Struts ensimmäisellä tästä korkeudesta yli. Kilpailussa myös mukana Boslak sekä Kyriakopoulou, kreikkalainen, jotka menivät toisella tästä. Nämä jatkavat siis naisten seiväshypyssä vielä mukana. Lisa Rysich ja Aleksandra Kyriashova jättivät tuon väliin, yrittivät ratkaista peliä osaltaan 4.55 ja ratkaisivatkin. Jäivät nimittäin siihen korkeuteen, eivät ylittäneet ja näin heidän tuloksekseen jäi 4.40. Rysich 7, Kyriashova 8. 6 naista jatkaa taistelua Euroopan mestaruudesta. Katsotaan vielä nuo yhdistetyt tulokset tuosta pitkästä viestistä. Eli maat, jotka nähdään myös loppukilpailussa. Tässä vielä kertauksena nuo ensimmäisen erän tulokset. Ja Ranska menee kuin meneekin ajan perusteella sitten jatkoon 3.06.44. Ja tuo toinen aikojen perusteella jatkoon menevä joukkue ja maa on sitten kuitenkin Hollanti, vaikka tuo ankkuriosuus näytti niin kovin vaikealta. Ja tässä ne maat ovat Belgia, Tsekki, Iso-Britannia, Puola, Saksa, Ukraina, Hollanti sekä Ranska loppukilpailussa miesten pitkässä viestissä. Joo, se oli kyllä ihan pysäyttävä vertaus, jonka Mika tuossa kertoi niistä 94 EM.
kisoista. Pitkä viestijoukkue oli silloin kiven kovaa. Ja silloinkin oli pitkään jo puhuttu 400 metrin juoksun alennustilasta, mutta vähän samalla tavalla kuin nämä kaverit nykyään ovat kooneet voimansa ja harjoittelevat yhdessä, joka on ihan oikein. Silloin oli yhteishenki kans joukkueessa tosi kova ja myöskin keskinäinen kilpailu. Tatsnikova aloittaa yritykset 4.60. Hänhän